Joo, tervetuloa koulutukseen minunkin puolesta. Ja tässä ensin vähän sisällysluetteloa. Eli ensin vähän kerron tästä yrityksestä Elisa ja miten Elisa liittyy Codeserveriin. Sitten mennään mitä yleisiin asioihin, mitä tähän uuteen käyttöliittymään liittyy. Sen jälkeen edelleen näihin laaduntarkistusasioihin, että mitä ollaan nyt tarkistamassa jatkossa. Sitten tulee esille vaihtoehtoiset ylläpitotavat. Eli tässä on käyttäjillä mahdollista tehdä eri tavoin sitä ylläpitoa. Sitten tämmöinen asia, mitä VP jo tuossa esityksessään sivusi, eli nämä valtuudet tähän ylläpitoon. Eli millaisia eri tilanteita näissä valtuusasioissa voi oikein tulla. Käydään sitä läpi. Sitten loppua kohti mennään ihan siihen käytäntöön, eli kirjautuminen. Mä näytän, että miten se kirjautuminen tapahtuu ja miten niitä tietoja ylläpidetään Codeserveriin. Sitten koska tässä on näitä vaihtoehtoisia ylläpitotapoja, niin lopuksi esittelen vielä noin Codeserver-käyttäjät sen takia, että ei sitten kahdella eri vaihtoehtoisella tavalla tehdä sitä ylläpitoa. Eli tosiaan, niin kuin kerroin, niin Elias Ojanperä on mun nimi ja mä oon nyt ollut syyskuun alusta asti Elisalla töissä, siirtynyt Datavellistä. Eli Elisa osti Datavell MDM-liiketoiminnan kesän aikana ja sitten meiltä siirtyi 10 hengen porukka Elisalle töihin. Datavell on noin 10-15 vuoden ajan valmistanut Codeserver-tuotetta ja kehittänyt sitä yhdessä asiakkaiden kanssa. Eli tämä on pitkä yhteistyö asiakkaiden kanssa ja THL:n Kelan kanssa vuodesta 2007 asti ollaan tehty yhteistyötä ja koodistopalvelu on kansallisessa kantajärjestelmässä mastertietojen varastona ja siellä nimenomaan tämä sote-rekisteri on se, mistä tiedot siirtyy kantajärjestelmiin. Codeserver on valmis tuote, eli sitä kehitetään kaikille asiakkaalle samana tuotteena. Eli tämä, mikä on käytössä kansallisena koodistopalveluna, niin yhtä lailla on myös muilla asiakkailla Codeserver-tuotteena. Elisassa meillä on terveydenhuollossa oma tiimi, ja tämä Codeserver totta kai kuuluu siihen. Ja muita tämmöisiä tuotteita, mitä meillä tässä tiimissä on, niin on Elisa-etämittaus, etälääkäripalvelut, sähköinen ajanvaraus ja Navitas. Tämä etämittaus käytännössä tarkoittaa sitä, että jos on niin astmamittaus, että potilasta pyydetään puhaltamaan 2 viikon ajan vaikka, niin aikaisemmin hän on kirjannut paperille nämä tulokset ja sen jälkeen kiikuttanut sitten sinne lääkäriä niitä tuloksia on yhdessä käyty läpi, niin tämä etämittaus mahdollistaa sen, että potilas puhaltaa ja sen laitteesta, puhalluslaitteesta tiedot siirtyvät puhelimeen ja puhelimen kautta sitten sinne sairaalaan, missä on ammattilaisen käyttöliittymä. Eli siinä on automatisoitu toi mittausprosessi, sähköistetty. Ja seuraavaksi hieman tästä projektista yleistä tietoa. Eli meillä on se kansallinen koodistopalvelu, joka toimii kantajärjestelmien mastertietovarastona. Ja siellä tietysti tämä sote-organisaatiorekisteri. Sote-organisaatiorekisterissä on tällä hetkellä niin kuin tuhansia organisaatiotietoja, joita ylläpitää sadat eri tahot ympäri Suomea. Ja aikaisemmin se ylläpito on toiminut niin, että THL:n asiantuntijat on sähköpostilla vastaanottaneet Exceleitä, jotka nämä terveydenhuollon toimijat on ympäri Suomea sitten lähettänyt THL:lle. Eli aina kun on tullut uusi muutos, niin se on lähetetty THL:n asiantuntijoille, jotka on sitten käsin ladannut sen Codeserveriin. Yhdessä sitten Kela ja THL todennut, että tätä olisi hyvä kehittää, että tämä ei ole tässä mittakaavassa enää niin kuin kaikkein optimaalisin ylläpitotapa. Ja sen takia sitten yhdessä perustettiin tämä projekti, että kaikki te sote-organisaatiorekisteriin tuottavat organisaatiot, niin pystytte itse ylläpitämään tietoja jatkossa.
Eli tämä sähköpostilähetys ja THL:n toimesta sitä kautta tehtävä ylläpito tulee poistumaan. Sitten toinen asia oli nämä laaduntarkistusasiat, eli sote-rekisterissä on aikaisemmin tullut esille laatuvirheitä. Eli esimerkiksi puhelinnumerokenttään on kirjoitettu tekstiä ja myös muita vastaavia virheitä, ja sen takia on kehitetty laaduntarkistussääntöjä ja ominaisuuksia, että tämmöisiä virheitä ei enää pystyisi jatkossa täydentämään. Se helpottaa sitä käyttäjän ylläpitotyötä, kun automatiikka estää näiden virheiden täydentämisen ja toisaalta sitten mahdollistaa laadukkaamman datan siellä kantajärjestelmissä. Eli alusta asti oli tämmöinen visio, että täytyy jotenkin pystyä tunnistamaan tämä käyttäjä, ja koska on olemassa tämä katsotunnistautuminen jo ennen tätä projektia, niin miksei hyödyntää sitä tässä yhteydessä. Ja sitä hyödynnettiin sillä tavalla, että kuntalainen sote-tietojen ylläpitäjä kirjautuu katsotunnistautumisen kautta tuohon CodeServer-käyttöliittymään ja sitten siellä suorittaa ylläpitoa. Koska sote-organisaatiorekisteri on yksi rekisteri ja siellä on useita satoja eri organisaatioita, niin täytyy olla varma, että henkilöllä on oikeus ylläpitää vain sitä omaa organisaatiota, ja se on hoidettu sillä tavalla, että käyttäjälle annetaan ylläpito-oikeus siihen omaan organisaatiohaaraan. Eli se toimintayksikkö, niin kuin VP kertoi, niin THL ylläpitää sitä, ja sen toimintayksikön alapuolisiin yksiköihin on sitten ylläpito-oikeus sote-käyttäjällä. Eli sen tunnistautumisen jälkeen sitten tälle ylläpitäjälle aukeaa se CodeServer-käyttöliittymä, jossa sitten voi nappia painamalla ladata sen Excelin koodisto palvelimeen. Käydään se myöhemmin tarkemmin sitten läpi. Ja noista laaduntarkistuksista mulla on tuossa tarkempi lista, missä mä vielä myöhemmin käyn läpi, että millaisia uusia sääntöjä tuohon on tulossa. Ja se on niinku syytä muistaa, kun noita latauksia tekee, että kun on se lataustiedosto ja sinne tekee muutoksia, niin se aina ylikirjoittaa ne käyttöliittymässä olevat tiedot, eli ne aikaisemmat muutokset. Sen takia jokaisella ylläpitäjällä on itsellä vastuu siitä, että päivittää sinne oikeanlaista tietoa, ja syytä olla tarkkana, että se lataustiedosto on sen sisältöinen, mitä haluaa sinne päivittää. Me ollaan tehty ohjeita tätä ylläpitoa varten, eli on se video, ohjevideo ja sitten on tämä esitys. Ja ohjevideo ja esitys löytyy tuolta THL:n koodistopalvelusivulta. Ja tässä on vielä sitten kuvattu, että jos vaikka avaa sen ohjevideo ja kuuluu vähän hiljaisesti se ääni aluksi, niin miten kannattaa sitten toimia, että kuulee paremmin, mitä siellä neuvotaan. Ja sitten koko CodeServerissä on, niin kannattaa aina muistaa tuo kenttäkohtainen tooltip-ominaisuus, eli jos ei ihan tiedä, että mitä kenttää nyt ylläpidetään ja millaista tietoa sinne pitäisi viedä, niin kannattaa hiiri viedä sinne kentän kohdalle ja saa ohjeen, että millaista sisältöä siellä on. Elikkä sitten mennään noihin laaduntarkistussääntöihin. Eli THL on asettanut nämä vaatimukset, millaisia tietoja pitäisi tarkistaa, ja me ollaan sitten yhdessä THL:n kanssa kehitetty teknologiaa, millä ne tarkistukset voidaan suorittaa. Eli tässä on ihan kenttäkohtaisesti sitten lueteltu koodistopalvelun sisältö, eli vasemmalla on se käyttöliittymässä näkyvä kenttä, eli tuo kenttänimi, ja seuraava on se latausotsake, eli lataustiedostossa pitää käyttää tuota toista saraketta. Ja sitten tiedon pakollisuus löytyy kolmannesta, ja sitten näitä sääntöjä, mitä nyt on lisätty, niin koskee muun muassa OID-koodia,
pitkää nimeä ja lyhennettä. Eli ne on uniikkeja ajasta riippumatta. Eli siellä ei saa olla kahta samaa OID:tä, kahta samaa pitkää nimeä tai kahta samaa lyhennettä, vaikka olisi kaksi eri aikaa voimassa olevaa organisaatioyksikköä. Sitten on näitä pakollisuustarkistuksia, niin kuin tuossa kerrottiin, ja sitten totta kai niin tarkistetaan myös iso alkukirjain, että nimet alkaisi isolla alkukirjaimella. OID-koodiin on lisätty laadun tarkistuksia, eli minkä muotoinen se saa olla, ja OID-koodissa ei saa olla etunollia. Postinumeroon liittyy tarkistuksia. Eli aina 5 merkkiä, pitkä, numerinen ja etunollat sallittu. Postitoimipaikka, aina iso etukirjain, pelkästään kirjaimet, välilyönnit ja väliviiva sallittu. Puhelinnumero, pelkkiä numeroita, lisäksi sulkeet, plussat, välilyönnit ja väliviivat sallittu. Puhelinnumeron pituus vähintään 5 merkkiä. Sitten Y-tunnus. Formaatin tarkistus, pituus 7 numeroa, jonka jälkeen väliviiva ja numero. Ja lisäksi kentän pakollisuuden tarkistus, sijaintikunta, formaatin tarkistus, 3 numeroa, jonka jälkeen väli ja teksti, joka alkaa isolla kirjaimella ja voi sisältää väliviivan tai välilyönnin. Ja sitten oli näitä terveydenhuollon toimintayksikkö ja sosiaalihuollon toimintayksikkö, joiden ylläpistovastuu nyt siirtyy tuonne THL:n suuntaan. Reseptin uusiminen sallitaan vain arvot true tai false. Korvaava koodi saa olla tyhjä, mutta on oltava OID-muotoinen pilkulla erotettuna. Sitten organisaatioyksikkölyhenne kentän pakollisuuden tarkistus. Ja sektorikenttä oli myös näitä kenttiä, jotka lisätään tuossa automatiikassa, eli julkisen sektorin ei tarvitse jatkossa huolehtia tuon kentän ylläpidosta. Sosiaalihuollon palveluyksikkö on jatkossa pakollinen ja sallitut arvot vaan true ja false. Ja sitten lisäksi mikään kenttä ei saa alkaa välilyönnillä ja tietenkään kukaan käyttäjä ei saa pystyä lisäämään uusia lisätietoja tuonne rekisteriin. Eli tuossa on se osoite, mistä jo aikaisemmin mainitsin, eli thl.fi/koodistopalvelu, josta löytyy kaikki sote-organisaatiorekisteriä koskevat ajantasaiset ohjeet. Vilautan sivua tässä. Eli THL on täällä kuvaa ensinnäkin, mistä sote-organisaatiorekisterissä on kysymys. Ja sitten on näitä sote-organisaatiorekisterin ohjeita, joista ehkä oleellisin on tämä tekninen ohje, joka aukeaa tuosta linkistä. Siellä on tarkasti kuvattu kaikki tietokentät, jotka liittyy sote-organisaatiorekisteriin ja annettu esimerkkejä, että mitä tietoja niihin kenttiin täydennetään. Ja sitten latausta varten on annettu pohja, mihin voi sitten lisätä omat organisaatioyksiköt, eli siellä on erikseen nämä latausotsikot. Niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainitsin, että on se nimi, joka näkyy siellä käyttöliittymässä, ja sitten on erikseen tiedoston otsikot. Ja tämähän on jatkuvasti päivittyvä sivusto, eli nämä kaikki ohjeetkin tulee tänne sitten jatkossa näkyviin. Eli mainitsin tuossa noista vaihtoehtoisista ylläpitotavoista jo aikaisemmin. Eli silloin, kun on organisaatio, jolla ei ole paikallista tai alueellista kodeserveria käytössä, niin on tämä sote-käyttöliittymä, jonka kautta tämä ylläpito tulee tapahtumaan ja kirjautuminen sen katsotunnistautumisen kautta. Mutta sitten, jos on näitä alueellinen tai paikallinen code-server käytössä, niin silloin on mahdollista tämmöisellä suorasiirrolla päivittää
ajastetusti, automaattisesti ne tiedot sinne kansalliseen koodistopalveluun. Eli esimerkiksi nyt HUS-alue ja Keski-Suomi on jo tässä mukana, eli heidän alueella nämä sote-tiedot kerätään tuonne AlueCode-serverille ja sieltä kerran vuorokaudessa yöllä ne siirretään Kela THL EdustaCode-serveriin ja sieltä edelleen kansalliseen koodistopalveluun. Ja sitten vielä muistutuksena, että valitkaa vain toinen ylläpitotapa, eli älkää käyttäkö molempia. Eli jos olette CodeServer-käyttäjä, eli ylläpidätte sinne AlueCode-serverille, niin älkää silloin käyttäkö sote-käyttöliittymää tietojen ylläpitoon. Mitä tämä alueellinen CodeServer sitten tarkoittaa, että miksi jotkut organisaatiot ylläpitää sinne tietoja? Koska silloin niitä voi hyödyntää myös muihin tarkoituksiin. Eli jos on se paikallinen tai alueellinen CodeServer, niin siellä niitä organisaatiotietoja tai myös muita master-tietoja voi sitten päivittää esimerkiksi organisaation operatiivisiin järjestelmiin, kuten potilastietojärjestelmät, tietovarastoon ja raportointiin, laskutukseen ja kirjanpitoon, tai sitten www-sivuille tai palvelukarttaan, esimerkiksi hakea ne oman organisaation osoitteet sieltä. Tässä esimerkki järjestelmistä. Sitten taas toisaalta organisaation ulkopuolelle, millaisiin tahoihin tämä CodeServer voi kommunikoida, niin on tietysti tämä Kela THL, niin kuin tuossa mainittiin, eli sinne voi automaattisesti siirtää ne sote-organisaatiotiedot, tai sieltä voi hakea näitä kansallisia terveydenhuollon ja sosiaalihuollon koodistoja omaan käyttöön. Sitten jos on jäsenkuntia, asiakkaita, joiden kanssa on tarpeen vaihtaa mastertietoja, kuten esimerkiksi asiakasmastertiedot, eli jos sairaanhoitopiiri ja jäsenkunta tekee yhteistyötä niin, että jäsenkunta tilaa sieltä vaikka kuvauksia tai labranäytteitä, niin on mahdollista sillä tavalla siirtää mastertietoja tämän jäsenkunnan kanssa. Sitten on tämä kansallinen palveluväylähanke, joka nyt on pikkuhiljaa lähtemässä käyntiin, niin myös sinne on mahdollista sitten jatkossa tulevaisuudessa CodeServerin kautta hakea tai jakaa tietoja, eli sinne ollaan tekemässä liittymää, ollaan suunnittelemassa liittymää. Sitten tietysti toimittajat, yhteistyökumppanit, eli heidän kanssaan on mahdollista välittää tietoja. Sitten menen tähän valtuutusasiaan, eli mistä nyt on oikein kysymys tässä toimintayksikköasiassa. Eli toimintayksikkö tekee aina liittymissopimuksen tuonne kantapalveluun, ja vastuu liittymisestä on liittyvällä organisaatiolla. Toi katsotunnistus, eli katsotunnistus haetaan tuolta Veron sivuilta, ja organisaatiossa on niillä henkilöillä, joilla on nimenkirjoitusoikeus, niin on pääkäyttäjyys sinne katsotunnistukseen. Ja sitten tämä pääkäyttäjä voi myöntää katsoa alitunnisteita, ja katsoa alitunnisteille voi sitten antaa tähän kantajärjestelmiin hallinnolliset oikeudet, joilla voi sitten ylläpitää näitä sote-organisaatiotietoja sinne koodistopalveluun. Eli toi toimintayksikkö on se taso, jolla tunnistetaan se organisaatio, ja sen jälkeen se käyttäjä istunto siirretään kansalliseen koodistopalveluun, ja tärkeä muistaa, että sen toimintayksikön alaorganisaatioyksiköihin on se ylläpito-oikeus, eli toimintayksikköä ei pysty itse ylläpitämään. Jos siihen toimintayksikköön tulee ylläpitotarpeita, niin silloin on syytä olla tarve olla yhteydessä THL:ään, Veli-Pekka Peltonen ja Santeri Lehtonen. Ja sitten vähän näitä esimerkkejä. Tuossa katsottiin, että millaisia eri tapauksia siellä sote-organisaatiossa oikein on näistä toimintayksiköistä. Eli kaikkein yksinkertaisin ja ehkä yleisin tapaus on tämä, että siellä on
yksi toimintayksikkö, jolla on sitten oikeus ylläpitää sen toimintayksikön haarassa olevia hoitoyksiköitä. Selkeä juttu. Sitten voi olla, että organisaatiossa on esimerkiksi terveyspalveluihin ja työterveyshuoltoon haluttu antaa eri oikeudet, eri tunnukset, eli silloin on kaksi eri toimintayksikköä ja näillä voi olla eri ylläpitäjät. Ja silloin tietysti tämä terveyspalvelut toimintayksikkö pystyy ainoastaan sen alapuolella olevia yksiköitä ylläpitämään ja sitten taas vastaavasti työterveyshuollon alapuolella olevia yksiköitä. Eli silloin siinä lataustiedostossa ei saa olla näitä yksiköitä, joihin ei ole ylläpito-oikeutta. Sitten tämmöinen harvinaisempi tapaus, joka on mahdollinen vain poikkeustapauksissa, ja ohjeistus on, että tämmöisiä tapauksia ei saisi olla. Eli jos on se sosiaali- ja terveystoimi vaikkapa, ja sen alapuolella on sitten vielä toinen toimintayksikkö, sairaalat, niin silloinhan tässä tulee se tilanne, että sosiaali- ja terveystoimen toimintayksikkö, niin se on oikeutettu ylläpitämään kaikkia, teknisesti kaikkia tämän haaran alapuolella olevia yksiköitä, eli myös tuon sairaalat toimintayksikön alapuolella olevia yksiköitä, ja sitten taas vastaavasti sairaalat toimintayksikön alapuolella on oikeutettu ylläpitämään sen alapuolella olevia yksiköitä. Ja tässähän nyt on sitten mahdollista, että jos sosiaali- ja terveystoimen valtuutuksella ylläpitää vaikkapa sairaala A:ta ja sitten myöhemmin tuolla sairaalat valtuutuksella samaa yksikköä sairaalat A:ta, niin se yksikön ylläpidossa on niinku mahdollista, että tulee niinku tämmöisiä peräkkäisiä päivityksiä, joita ei ehkä ole niinku tarkoitettu. Eli tässä tilanteessa kannattaa olla sitten erityisen tarkkana, että ylläpitää vaan niitä yksiköitä, joita oikeasti niin kuin on tarkoitus muuttaa. Sitten neljäs tapaus, eli joku kunta on päättynyt, eli tässä tapauksessa Merkin kunta ei enää ole olemassa ja sen voimassaolo on päättynyt, niin silloin täytyy muistaa, että näillä päättyneillä kunnilla, niin heillä ei ole enää oikeuksia ylläpitää sinne sote-organisaatiorekisteriin tietoja, vaan se kunta, mihin on sitten liitytty tai yhdistytty, niin sen kunnan toimintayksikkö valtuutuksella on oikeus ylläpitää näitä tietoja. Okei, eli tässä vähän taustaa ja sitten seuraavaksi mennään ihan tuohon asiaan, eli kirjautuminen. Tässä vaiheessa syytä muistaa, että ollaan, joo. Oliko tullut kysymyksiä? Täällä on muutama kysymys tullut tuolta etäosallistujilta, että otetaanko tässä vaiheessa. En tiedä, nämä saattaa olla sellaisia, mihin nämä kysyjät on jo saaneet vastauksen, mutta katsotaan. Että milloin toteutetaan yksiköiden tiedossa tapahtuvien muutosten välittäminen suoraan potilastietojärjestelmästä sote-rekisteriin? Tähän ei ole olemassa mitään päivämäärää, eli varmaan sitten BP osaa tähän ehkä kommentoida tarkemmin. En osaa sanoa. Ei. Joo, eli tämmöinen ei ole nyt tällä hetkellä mahdollista ja ei ole tiedossa mitään päivämäärää, että milloin se olisi mahdollista. Ja sitten täällä oli toinen kysymys. Sote-palveluhakemistossa ei pysty muuttamaan osoitetietoja. Päivittyvätkö osoitetiedot sote-palveluhakemistoon päivän viiveellä, kun muutos on tehty sote-käyttöliittymään? Tästäkin pitäisi Niina Peräseltä kysyä, millä syklillä he hakee niitä tietoja. Tuskinpa päiväsyklillä päivittävät. Eli tuossa mun slideissa tuossa alussa oli yhteystiedot niinaperanen@thl.fi.
Eli nyt ei olla vielä tuotantovaiheessa, niin kuin Veli-Pekka kertoi. Eli koko tätä katsotunnistautumisketjua niin ei ole tarkoitus, että nyt vielä pystyisi kokeilemaan. Että ainoastaan nämä pilottiasiakkaat, niin heillä on, heidän kanssaan on tätä koeponnistetaan. Mutta siitä huolimatta, koska kyse on koulutuksesta, niin mä näytän, miten se toimii. Eli niin kuin ohjeissa on, niin este on toi katsotunnistautuminen. Mä avaan nyt. Nyt on internet-selaimen, eli mulla on tässä selain auki. Ja menen tuohon extra.kanta.fi-sivuun. Täällä on sitten linkki, että katso tunnistukseen. Ja kun klikkaa sitä linkkiä katso tunnistukseen, niin sen jälkeen aukeaa tämmöinen tunnistautumisvalikko, mihin sitten pyydetään syöttämään käyttäjätunnus ja kiinteä salasana. Eli käyttäjätunnus. Ja salasana. Sen jälkeen tulee ilmoitus, että pyydetään ilmoittamaan kertakäyttösalasana listasta järjestysnumeroa vastaava salasana. Ja sitten mä katson tuosta kertakäyttösalasana listasta, että mikä vastaa mun salasanaa järjestysnumeroa 10. Eli nyt tapahtui toi kirjautuminen, se hyväksyttiin. Sen jälkeen tähän tulee organisaation valinta, missä pitää valita se organisaatio, jonka sote-organisaatiotietoja on tässä tapauksessa menossa ylläpitämään. Eli mä valitsen tuon meidän organisaation. Sitten otan tuosta, että valitse. Ja sitten kun ollaan tuotantovaiheessa, niin tähän aukeaa ikkuna, mistä voi siirtyä käyttöliittymään ja siihen latausikkunaan. Mutta nyt, koska ei olla vielä tuotantovaiheessa, niin sitä ei ole tuotu tänne, mutta mä avaan sen ikkunan tässä vaiheessa. Eli sitten tuotantovaiheessa tulee toi ikkuna, josta siirrytään käyttöliittymään. Tässä on myös kuvattu, että mistä tässä on kysymys. Eli ensinnäkin, jos tulee jotain ongelmia, niin kannattaa varmistaa, että se oma organisaatioyksikkö ylipäätänsä, se ylätaso löytyy sote-organisaatiorekisteristä. Ja sitten tästä valitaan, että siirry käyttöliittymään. Ja nyt siirryttiin sinne CodeServeriin, eli tämä on nyt se edusta CodeServer. Eli nyt menen hetkeksi takaisin tänne kalvopuolelle ja tosiaan kävin läpi tämän ketjun tuossa käytännössä, eli kirjautuminen. Sitten oli se käyttäjätunnus salasana ja salasanalistasta. Sitten valittiin se organisaatio. Ja sitten lopuksi oli se siirtyminen käyttöliittymään. Okei. Nyt sitten ollaan siinä ylläpitokäyttöliittymässä, CodeServer-käyttöliittymässä, niin tässä on käyttäjällä vaihtoehtoisia ylläpitotapoja, jotka on sitten kuvattu tässä. Eli se, mitä tähän asti on
tehty, on se Excel-tiedoston lähettäminen sinne THL, niin jos katsotaan tuota alinta reittiä tuossa kuvassa, Excel-lataustiedosto, ja sitten kun siirrytään sinne koodistopalvelumaailmaan, niin sitten ollaan siinä lataussivulla, ja siitä vaan valitaan, että tiedostolataus omaan organisaatioon, ja sillä tavalla päivitetään sitä sote-ylläpito-organisaatiota. Mutta jos on niin kuin vaikkapa yksittäinen muutos, eli jonkun yhden organisaatioyksikön osoite on muuttunut, voimassaolo muuttunut tai tullut uusi organisaatioyksikkö, niin voi olla helpompaa tehdä suoraa päivitys sinne CodeServerin käyttöliittymän kautta ilman Excel-työkalua. Eli siinä vaiheessa on tämmöinen pikamuokkausmahdollisuus, missä voi muokata useampaa tietoa samalla, tai sitten ihan yksittäiseen organisaatioyksikköön kohdistuva muutos tai lisäys. Eli mun oma ohje tai neuvo on sellainen, että mikäli on paljon muutoksia, niin silloin toi Excel-lataus on tehokas tapa, mutta jos on yksittäisiä muutoksia, niin silloin voi operoida ton käyttöliittymän kautta. Mutta jos valitsee sen, että tekee käyttöliittymään näitä yksittäisiä muutoksia, niin sitten täytyy myöhemmin muistaa, mikäli haluaa Excelillä lähteä päivittämään tietoja, että kannattaa varmistaa, että se jo aikaisemmin tehty muutos myös löytyy sieltä Excel-tiedostosta, koska silloinhan saattaa muuten käydä niin, että se aikaisempi muutos yliajetaan Excel-tiedostossa tiedostolla, johon sitä ei ole vielä tehty. Eli kolme tapaa siellä CodeServerin päivittää tietoja. Sitten ihan miten tämä prosessi toimii, niin